No morjesta murmelit jälleen kerran. Päivät sen kun vähenee tässä meikäläisen Diary 54 päiväkirjassa. Ei ole enää montaa päivää, niin mä nyt ajattelin, että tulistaa vähän jotain aina joka päivä. Näitä ei nimittäin monta enää tässä ole. Nyt on 5.9. ja perjantai. Perjantai-päiväni tai ilta oikeastaan. Kellohan on jo 19.00. Niin tässähän pitäisi kuppieneko ottaa, mutta kun ei pysty, tässä lähtee huomenna töihin vielä vääntämään lauantai-vuoro. Mä en oikein hirveästi itse oikein dikkaa noista lauantai-vuoroista, mutta minkä voit. Ei voi mitään. Niinhän se on sinne mentävä ihmettelemään. Mutta näin se on. Maailman meno, pitää aina yrittää jotain tehdä ja duunata. Just äsken ajattelin omaa lomaani tuolta tammikuusta, niin mä varailin sit helmikuuksi pari päivää lisää hotellia, kun mä en nyt ajatellut oikein tehdä semmoisia juttuja, että mä varailisin liikaa mitään hotelleja, vaan mä ajattelin, että mennään silleen aika niin kuin rennolla meiningillä, mutta kun kaveri nyt varasi sitten hotellin, vaikka hänellä on kämppä siellä kuitenkin, ja varasi sitten yksi perjantai ryyppyilta, niin varasi hotellin. No mä varasin sitten siihen samaan hotelliin, Unontaan Napalai hotelli, niin varasin siihen sitten hotellia ja mä otin sitten 2 päivää, niin saa sitten olla ihan kaikessa rauhassa. Ja ainakin näyttäisi ihan hyvältä hotellilta. Mulla on aikaisemmin pitänyt käydä siinä hotellissa, mutta ei ole koskaan tullut käytyä. Kun mä oon vähän semmonen, että mä tykkään käydä niin kuin monessa eri paikassa. Mutta nyt mun jostain kumman syystä, niin mä tein tällä kertaa sen, että mä varasin niin kuin heti kun mä menen sinne, niin yhden hotellin viikoksi melkein 6 päivää. Niin se on multa vähän erikoinen ratkaisu, kun mä yleensä haluan mennä niin 2 päivää sitten taas jonnekin ihan minne sattuu. Mutta kai se vähän kertoo siitä, että haluaa siinä kylässä olla. Siitähän pääsee kyllä, ei ole mitään hyppää mihin vaan, omaa skootteriin, taksiin, vaikka junaa hyppää ja lähtee menemään. Lentokoneella, siinä on kansainvälinen lentokenttä, niin siitähän pääsi vaikka toiseen maahan, ei se siitä kiinni ole, mutta ei ole innostusta lähteä lentokoneella mihinkään. Kaveri lähtee vaimonsakaan käymään rajongilla yhdessä vaiheessa siinä, mutta mä nostin kädet pystyyn siinäkin tapauksessa, että kun mä haluan lähteä Nonkaihin, niin mä lähden Nonkaihin. Mä todennäköisesti keksin siellä jotain tekemistä. Mä epäilen. Mä nimittäin haluan käydä parissakin paikassa, mitä mä en ole vielä käynyt siellä pyörähtämässä. Kun mä oon vähän semmonen kaveri, että mä haluan oikeasti nähdä paljon. Niin mä en hirveästi kerkeä siinä hotellihuoneessa pyörimään sen verran, että vie kamat sinne ja käy suihkussa ja silloin lähettiin. Ja nukkumaan korkeintaan tullaan samaan paikkaan, kun aamupalat yleensä aika monta kertaa meikäläisen hotelleissa on. Kun mä tykkään siitä, että siinä vaiheessa kun mä heräilen, niin mun ei tarvitse mitään muuta kuin painoa suihkuun. Ja sen jälkeen, tai jos en mä halua sinne suihkuun mennä, niin meet ensin syömään ja sitten suihkuun. Ja mä tykkään uima-altaista. Mä haluan, että hotellissa on uima-allas, mutta se ei mikään pakollinen ole. Vaikka mä en ole kova puljaamaan enää veessä, vaikka pikkuskidinä mä olin ihan helmetimoinen vesipeto. Mä olin vedessä koko ajan. Mä en olisi tullut ikinä pois sieltä. Mä olin huulet violettina, seison siellä ja en lähde mihinkään. Mutta kyllä. Uskomatonta on se, että Suomessa kyllä aika hyvin moni osaa uida. Ja kyllähän se on niin vanhempien juttu, että vanhemmat on niin opettanut lapsia uimaan. Ja mä suosittelen kaikkia vanhempia. Muistakaa, että lapset osaa uida ja ne on hyviä sitten siinä uimisessa. Että pysyvät nyt pinnalla ainakin jonkun aikaa. Ja jos tulee joku tommonen pikku juttu, nyt vaikka joku vene kaatuu jostain, niin osaavat sitten ainakin rantaa vaikka uida. Tai jos ei muuta, niin ainakin kellua. Se ei ole kovin vaikeeta. Niin Thaimaassa uskomattoman, mitä mä nyt on hommaa kattonut tossa, niin mun mielestä siellä on liikaa semmosia ihmisiä, mitkä ei osaa uida.
On siellä lätäköitä joka paikassa ja ne ui vaikka minkä näköisessä lammessa siellä niin paskasta vettä, että mä en edes jalkojani laittaa siihen. Ja siellä ne puljaa menemään pikkuskidine. Mutta mun mielestä sitä vaan oikeasti pitäisi tehdä. Ihmisen yksi perusjuttu on uiminen. Mun mielestä se pitäisi ottaa kouluohjelmaan. Se on niin tärkeä juttu, että osaa uida. En tiedä. No ainakin mun skidi osaa uida. Mä opetin sitä uimaa silloin kun hän oli pieni ja sitten lyötiin vielä uimakoulukin. Tai ei se nyt enää ollut oikeastaan mikään uimakoulu, vaan se oli semmoista ehkä vähän rajumpaa toimintaa jo. Mutta hän ei nyt siellä sitten, en mä tiedä, oliko vuoden pari, en mä muista enää. Mutta osaa uida, kuten isänsäkin. Mutta hei, ehkä se nyt on vähän pakkokin, kun sukunimi on Salakkanen, niin siinä on niin pakko pikkasen osata uida. Alburnus on muuten Salakan latinankielinen nimi. Harvaa opettelinko sen joskus aikoinaan. Todellakin. Ja oikeastaan minkä takia mä sen opettelin, kun silloin joskus aikoinaan oli Pulmuset leffa ja siinä oli tämmönen Albandi. Niin se on aika lähellä Alburnusta. Eli kyllä tässä vähän Albandi-tyylisiä ollaan. Ei mitään. On sarja oli ja kivan näköisiä kimuleita. Sellaista. Ei saatana. Aika vaan kulkee ja kulkee. Ei sille voi minkään. Kai se on kuule lähettävä tekemään tääkin video tuonne yläkertaan. Ja mä oon nyt kovasti innostunut tekemään noita car brochureja, eli tommosia autoesitteitä. Ja mä ajattelen, että mä työnnän niitä nyt ihan tarpeeksi sinne, että sieltä löytyy sitten aika monellekin jenkkiautoharrastajalle jonkunmoinen esite. Kun se on vähän huono, kun ihan kaikkea tuolta netistä ei oikein löydy, enkä mä en keräile itse mitään esitteitä, mulla ei ole ollenkaan autoesitteitä. Autolehtiä on kyllä vaikka helvetti kuin paljon, niin paljon, että kirjaston melkein voisi kohta tehdä niistä, mutta se on taas toinen juttu se. Mutta ei mitään, katselkaa videoita vielä mitä kerkeette näitä päiväkirjavideoita tsekkailemaan, jos kiinnostaa. Ja jos nyt oikeasti kiinnostaa, niin sen jälkeen niitä näkee siellä jäsenpuolella. 28 päivää on se viimeinen päivä tätä kuuta, kun tulee tämmöinen video tänne julki ja 29 on sitten jo ihan jotain muuta. Ja sitten ruvetaan taas puhumaan vähän asiaa. Se on rock'n'roll.